Vuonna 1858 Helsingissä Ekin perheeseen syntyy poikalapsi, joka saa nimen Viktor. Viktor Ek oli isoisäni isoisä ja hänhän tuli hyvin vaatimattomista olosuhteista ja keskeytti koulunsa 4 vuoden jälkeen, joka osoitti juuri tätä. Ja hänellä oli sitten kaukainen sukulainen, joka näki, että miehessä on potkua. Perheen sukulainen apteekkari Chelin lähettää helsinkiläisnuorukaisen Itämeren eteläiseen Hansakaupunkiin opiskelemaan kauppaa ja merenkulkua. Uuden ajan innoittamana Viktor Ek palaa Saksasta Suomeen ja perustaa vuonna 1885 nimeänsä kantavan merenkulkuun ja kuljetustoimintaan keskittyvän huolinta- ja agentuuriliikkeen Helsingin etelärantaan. Rahti- ja matkustajaliikenne Saksan ja Suomen välillä kukoistaa teollistumisen myötä. Viktor Ekin yritys hoitaa lastauksien lisäksi myös tullauksia. Merkittäviä asiakkaita ovat muun muassa Rettigin tupakkayhtiö ja Helsingin anniskeluyhtiö. Pian kasvava kuljetusalan yritys laajenee myös Hankoon, joka eteläisen sijaintinsa vuoksi on Suomen ainoa talvisatama. Kansainvälistyvän Helsingin kulttuurielämä seuraa myös ajan tuulia. Näyttämötaiteen keskuksena toimiva Svenska Teatern Helsingin erottajalla saa ruotsalaisen tähtivieraan, joka sekoittaa paikallisten nuorukaisten päät. Anna Waldensson oli ruotsalainen näyttelijä. Hänet oli kiinnitetty Svenska Teaternin Helsinkiin. Ja Viktor Ek kävi katsomassa tätä näytelmää. Ihastui niin tähän Anna Waldenssonin, että hän kosi. Pariskunnalle syntyy 2 tytärtä, Meri ja Gertrud. Vuosisadan vaihteen kynnyksellä Viktor Ek ryhtyy yhteistyössä Gustav Paulikin kanssa laivan varustajaksi. Yhtiön ensimmäinen höyrylaiva liikennöi Lähimerien lisäksi myös Afrikan ja Etelä-Amerikan rannikoilla. Henkilökunnan lukumäärä kasvaa nopeassa tahdissa. Yritys työllistää jo miltei 40 henkilöä ja käytössä on 2 kuorma-autoa. Samoihin aikoihin yhtiö aloittaa kivihiilen tuonnin Englannista ja Saksasta. Kivihiilen myynnistä kasvaa nopeasti merkittävä osa Viktor Ekin toimintaa. Pian hän on maan suurin kivihiilikauppias. Ensimmäinen maailmansota syttyy 1914. Suomen osalta sodan alku merkitsee nousukautta. Viktor Ek avaa 9 uutta aluekonttoria. Suomi itsenäistyy ja kansainvälinen kauppa vilkastuu maailman toipuessa sodasta. Kauppaneuvos Viktor Ekistä on kasvanut merkittävä talouselämän vaikuttaja nuoressa tasavallassa. Vuonna 1922 Viktor Ek kuolee 64 vuoden ikäisenä. Silloin kun Viktor Ek kuoli, niin se oli ihan selvää, että hänen vävyt Hjalmar Prokopé ja Gustav Cederkreutz ottivat firman haltuun. 30-luvulle tultaessa maailmanlaajuinen talouslama yltää myös syrjäiseen Suomeen. Vähäisen ulkomaankaupan seurauksena Viktor Ek-yhtiössä on hiljaista. Muuttokuljetuksille on kuitenkin aina kysyntää. Yhtiön tulos paranee vähitellen, mutta vuosikymmenen loppua kohden tummia pilviä kerääntyy Euroopan ylle. Alkaa toinen maailmansota. Neuvostoliitto hyökkää Suomeen. Viktor Ek-yhtiön ajokalusto on menetetty sodan aikana, mutta konttorit ja varastot ovat selvinneet suuremmitta vaurioitta. 50-luvulle tultaessa perheyritys on sukupolvenvaihdoksen edessä.
Viktor Ekin tyttärenpoika Magnus Cederkreutz aloittaa toimitusjohtajana ja hänen serkkunsa Viktor Prokopee valitaan hallituksen puheenjohtajaksi. Magnus Cederkreutzin ensityö toimitusjohtajana on solmia uudet sopimukset eri laivanvarustajien kanssa ja hoitaa yritykselle omaa maakuljetuskalustoa. Tavoitteena oli selviytyä hengissä ja pelastaa yrityksen ja sen jatkuvuuden. Viktor Ek ryhtyy nyt myös käsittelemään lentorahtia. Sotakorvauksista idän kaupaksi kehittynyt metallialan vienti ja metsäteollisuuden kansainvälinen menestys kasvattavat Viktor Ek-yhtiön toimintaa Suomen satamakaupungeissa. Luvulla Viktor Ekin kuljetusautot ovat tuttu näky Helsingin katukuvassa. Viktor Ek on ajan hermolla ja perustaa oman matkatoimiston. Seuraavien vuosikymmenten yhteiskunnalliset muutokset, kuten rahoitusmarkkinoiden vapautuminen, 90-luvun syvä talouslama sekä EU-jäsenyys muovaavat Viktor Ekin toimintaa. Suhdanneherkällä alalla toimiva perheyritys selviää mullistuksista selkeyttämällä toimintaansa. Kansainvälistä muuttoliiketoimintaa kehitetään globalisoitumisen tahdissa ja laajennetaan yritysostojen avulla. Merenkulkutoimintaa kasvatetaan hankkimalla merkittäviä uusia varustamoagenttuureja. Kuljetusalan veteraani Viktor Ek on tänään alansa vanhin suomalainen yritys. Yhtiö on selvinnyt toimialansa valtavista muutoksista. Se on vahva perheyhtiö, jossa omistajavastuuta kantaa tänään viides sukupolvi. Ja kyllä mä uskon, että aika varmaan monille, jolta kysyt kadulla, niin mielikuva ensimmäisenä on, että Viktor Ek tekee muuttoja. Mutta sen lisäksi meillä on sitten olemassa merenkulkua, eli me merirahtia tehdään meidän asiakkaille. Ja sitten meillä on olemassa myöskin logistiikkaosasto, joka periaatteessa pystyy ja kykenee tarjoamaan asiakkaille ihan täyden palvelun huolintaketjun alusta loppuun saakka. Mun ainoa tavoite on se, että kun mä lopetan mun aktiivisen uran Viktor Ekissä, olkoon se hallituksessa tai operatiivisesti, niin että firma on arvokkaampi kuin mitä se oli silloin, kun mä tulin mukaan. Tämähän on niin kuin pitkä viesti juoksu, jossa meillä on kapula tällä hetkellä ja se on lainaksi. Ja tehtävä on vain juosta tämä matka loppuun ja sitten antaa kapula seuraavalle sukupolvelle.